Ilmoittaudu kurssille. Ilmoittaudu kurssille. Ymmärrätkö, Will? Ymmärrätkö tämän? Kyllä. Ilmoittaudu kurssille. Okei, hyvä. No niin. Mikä kurssi? Mikä kurssi? Tanssikurssi? Ei. Will? Suomen kurssilla. Kyllä, suomen kielen kurssi, suomen kurssi. Joo. Ja missä kurssi on? Missä kurssi on? Tietokonetta. Ei. Esimerkiksi, jos minä kirjoitan netti, missä kurssi on? Missä kurssi on? Netti, internet. Netissä, internet. Hyvä, joo. Missä kurssi on? Netissä, joo. Netissä. Jos mä kirjoitan verkko, missä kurssi on? Verkossa. Verkossa, kyllä. Joo, verkossa. Netissä, internetissä, verkossa. Hyvä. Okei, suomen kielen kurssi. Joo. Mitä sinä haluat? Mitä haluat? Miksi suomen kielen kurssi? Miksi suomen kielen kurssi? Miksi? Miksi? Joo. Haluan matkustaa Suomessa. Okay. Joo. Ja mitä haluat? Mitä haluat? Puhua suomea, kyllä. Opiskella. Joo. Joo, miksi kurssi? Opiskella, kyllä. Mä haluan opiskella. Joo. Mä haluan ilmoittautua. Mä haluan opiskella. Mitä opiskella? Matematiikka, historia. Ei. Mitä opiskella? Suomen kieli. Hyvä. Suomen kieltä. Joo. Suomen kieltä. Tai suomea. Joo. Haluan opiskella. Mä haluan ilmoittautua. Mihin? Mihin? Netissä. Ei. Mihin? Kurssi. Kurssi. Haluan ilmoittautua tanssikurssille. Ei. Suomen kielen kurssille. Kyllä. Suomen kielen kurssille. Joo. Joo. Minä soitan esimerkiksi. Minä soitan ja puhun. Joo. Mitä minä puhun, Will? Soitan ja puhun. Tämän. Joo. Kato. Minä puhun venäjää ja... Ei. Kato. Minä soitan jo, ja puhun tämän. Mä haluan. Ilmoittautua suomen kurssilla. Joo, ilmoittautua suomen kielen kurssille. Miksi? Haluan opiskella suomen kieltä. No niin, kyllä. Haluan opiskella suomen kieltä. Joo. Haluan ilmoittautua. Kyllä. Hyvä. Okei. Joo. Mitä minä haluan oppia? Kirjoittaminen. Joo, kyllä. Mitä minä haluan siis oppia kirjoittamaan. Joo, haluan kirjoittaa suomeksi.
haluan oppia kirjoittamaan. Mä haluan oppia mitä tekemään? Kirjoittamaan. Kirjoittamaan. Joo, kyllä. Haluan kirjoittaa suomeksi. Joo, osaatko kirjoittaa suomeksi? Nusrat? Vähän. Navan? Joo. Vähän, joo. Vähän, okei, okay. Joo. Haluan kirjoittaa suomeksi. Joo, kyllä. Mitä muuta sinä haluat? Kuuntelemaan. Puhua. Kyllä. Kirjoittaminen. Joo, tämä. Luo. Tämä kirjoittaa, kyllä. Ja tämä? Puhuminen. Puhuminen. Puhua, kyllä. Mitä minä haluan? Haluan? Puhua. Oppia puhumaan. Puhua. Haluan puhua. Suomeksi tai suomea, kyllä. Haluan puhua suomea. Suomeksi, joo. Tai tämä. Haluan oppia. Mitä tekemään? Puhua. Puhumaan, kyllä. Haluan lue. Oppia puhumaan. Joo. Kyllä. Ja tämä. Mitä minä haluan? Haluan lue. Lukeminen. Haluan lukea. Lukemaan. Joo. Minä haluan lukea. Haluan lukea. Ja haluan oppia. Mitä tekemään? Lukemaan. Lukeminen. Lukemaan. Kirill, tervetuloa. Ja. Joo. Kirill, kata. Eli minä haluan mitä tehdä? Kirjoittaa. Puhua. Lukea. Haluan mitä tehdä? Ja oppia mitä tekemään? Kirjoittamaan. Puhumaan. Joo. Ja lukemaan. Joo. Miksi joo. Tämä? Miksi maan, koska tämä oppia. Joo. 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 Kyllä, oppia mitä tekemään. Okei? Okay? Joo. Okei. Okay. No niin, hyvä. Joo. Missä? Missä sinä haluat opiskella suomen kieltä? Missä? Koulussa. Joo. Koulussa, kyllä. Tai? Netissä. Tietokoneessa. Ei tietokoneessa. Tietokoneessa. Netissä. Tietokoneella. Netissä, kyllä. Verkossa. Joo. Verkossa. Netissä. Tai internetissä. Kyllä, kyllä. Netissä, verkossa tai koulussa. Joo. Mitä sinä kysyt? Sinä soitat, haluat opiskella suomen kieltä. Mitä sinä kysyt? Mitä kysyt? Soitat ja puhut. Kimi? Minä haluan joo. Oppia. Joo. Eli sinä haluat ilmoittautua joo. Suomen kurssille. Joo. Joo. Ja sinä soitat ja kysyt. Hei, anteeksi, missä? Sinä haluat opiskelija. Ei, sinä haluat. Sinä soitat ja mitä sä kysyt? Missä? Koulussa. Missä kurssille on? Missä? Missä kurssi on? Kyllä. Missä kurssi on? Joo. Koulussa. Kyllä. Koska voi olla netissä, online, verkossa, joo, tai sitten koulussa, kyllä. Mitä sinä kysyt? Missä?
kurssilla on? Joo. Hei, anteeksi. Missä kurssi on? Missä ja kurssi milloin on? Se alkaa? Joo, tämä. Missä kurssi ja. On? Joo. Missä kurssi on? Onko vaikea? Ei. Joo. Joo, vaikea, okei. Okay. No niin, joo. Eli missä kurssi on? Joo, netissä tai koulussa? Joo. Hyvä. Kyllä. Mitä muuta sinä kysyt? Kuka tämä on? Kato. Opettaja. Opettaja, joo. Mitä sinä kysyt? Sinä soitat. Mitä kysyt? Kuka? Kuka on opettaja? Joo. Mitä opettaja tekee? Mitä? Joo. Opiskelee. Opiskelee. Hän oppii. Joo. Hän opettaa. Opettaa. Myyjä kaupassa myy. Entä opettaja? Opettaja. Opettaa. Hyvä. Opettaa. Joo. Kuka? Kuka? Kuka opettaa? Opettaa. Joo. Mitä? Matematiikka, historia. Suomen kieltä. Suomen kieltä. Kyllä, kyllä. Nyt sano, Vil. Kuka? Kysy. Kuka? Kuka on? Joo. Kuka opettaa? Suomen kieltä. Joo. Kuka opettaa? Suomen kieltä, joo, suomea kurssilla. Joo, kuka opettaa? Kuka? Kuka on opettaja? Joo, kuka on opettaja? Sinä kysyt. Missä kurssi on? Kuka opettaa? Okei, hyvä. Mitä muuta sinä kysyt? Katsotaan. Joo. Kuka tämä on, tämä? Opiskelija. Opiskelija. Entä tämä? Opiskelija. Opiskelija. Joo. Sinä soitat ja mitä kysyt? Kuinka monta opiskelijoita ovat? Kuinka monta tuntia? Ei tämä ei. Opiskelija. Kuinka monta opiskelijaa? Kaksi. Joo. Kyllä, sinä soitat ja kysyt, hei, anteeksi, kuinka monta opiskelijaa, ei opiskelijoita, ei, opiskelijaa, missä? Kurssilla. Kurssilla on, joo. Kuinka monta opiskelijaa kurssilla on, kyllä, joo. Ja sitten oppitunti yksi, esimerkiksi 60 minuuttia oppitunti. Mitä sinä kysyt? Kuinka? Monta oppituntia on. Kurssilla on. Joo, kuinka monta oppituntia tai tuntia? Tuntia on oikein, kyllä. Kuinka monta oppituntia on? Joo, kyllä. Hyvä. Onko vaikea? Ei nyt. Ei nyt, okei. Okay. Ei nyt, kyllä. Milloin ja minä päivinä? Joo. Alkaa sana. Alkaa. Mitä sinä kysyt? Milloin kurssi alkaa? Milloin kurssi alkaa? Joo. Anteeksi. Milloin kurssi? Alkaa. Joo. Milloin kurssi alkaa? Ja sitten loppua. Loppua. Milloin kurssi loppua? Joo. Milloin kurssi loppuu? Milloin kurssi loppuu? Hyvä.
Okei, ja sitten viikon päivät. Mikä päivä? Maanantai. Tämä? Tiistai. Tämä? Keskiviikko. Joo. Torstai. Perjantai. Sunnuntai. Okei. Mitä sinä kysyt? Minä päivän kurssi alkaa. Ei kurssi alkaa. Ei. Minä. Päivinä. Kurssi. Hyvä. Noel, kyllä. Joo. Minä päivinä kurssi on. Joo, ei tämä, ei alkaa, ei loppu nyt, ei. Minä päivinä kurssi on. Joo, kyllä. Esimerkiksi maanantaina ja torstaina. Joo, tai keskiviikkona ja perjantaina. Ja sinä kysyt, minä päivinä kurssi on. Kyllä. Hyvä. Seuraava, katsotaan. Tämä. Kalenteri. Ja mitä sinä kysyt? Anteeksi. Kuinka? Kuinka kauan kurssi? Hyvä. Kuinka kauan kurssi? Kestää. Hyvä. Noel, kyllä. Kimi, yes. Kuinka kauan kurssi kestää? Sinä kysyt. Esimerkiksi 2 kuukautta. 2 kuukautta. Joo. Maaliskuu plus huhtikuu. Vaikka. Joo, 2 kuukautta. Ymmärrättekö? Bill, Kirill? Joo. Naval? Joo. Vähän. Okei. Okay. Kuka vähän? Kuka? Will. Will, okei. Okay. Venäjäksi? Voin sanoa. Sanonko venäjäksi? Will? Mm. Venäjän kieltä? Mm-hmm. Как долго длится курс? Hyvä. Kiitos, Norbeck. Kyllä. Kuinka kauan kurssi kestää? Joo, 2 kuukautta esimerkiksi. Hyvä. Kiitos. Mm-hmm. Okei. Okay. Ja okei. Okay. Ja tämä. Raha. Mitä sinä kysyt? Sinä soitat. Mitä kysyt? Kuinka raha on? Ei. Mitä maksaa? Auto? Mitä auto maksaa? Mitä kurssi? Hyvä, Noel. Joo. Mitä kurssi maksaa? Joo. Ja. Tai, hyvä, tämä kysymys, tai kuinka? Kuinka paljon? Kurssi maksaa. Joo. Tai paljonko, kyllä. Noel, sano. Paljonko kurssi maksaa. Joo. Tai mitä? Noel? Mitä maksaa kurssi maksaa. Joo. Mitä kurssi maksaa? Mitä kurssi maksaa? Kyllä. Hyvä. Onko tämä ok? Bill? Naval? Nostra? Joo. Okei, okay. Hyvä. Nyt tsekataan, tarkistetaan vielä kerran. Mitä sinä puhut? Eli ilmoittaudu kurssille, sinä soitat. Joo, ja kysyt kysymyksiä. Okei? Okay? Okei, okay. Ja puhut. Mitä haluat? Mitä sinä haluat? Soitat? Mitä haluat? Minä haluan oppia suomen. Joo, haluan oppia suomea. Kyllä, Kimi. Mitä Will haluaa?
Vill? Mitä haluat? Minä haluan suomen oppia, koska matkustan Suomessa. Joo. Missä sä asut? Asutko Venäjällä nyt, Vill? Joo. Nyt, okei. Okay. Sä haluat matkustaa Suomeen tänne. Joo. Joo. Haluan oppia suomea. Haluan opiskella. Mitä? Suomen kieltä, suomea, kyllä. Hyvä. Haluan matkustaa. Vil, mihin? Suomessa. Suomeen. Joo. Haluan matkustaa Suomeen ja Suomessa, kyllä. Mm-hmm. Joo. Kun sinä olet täällä Suomessa, sinä matkustat Suomessa. Mm-hmm. Joo, okei. Okay. Mutta Venäjältä sinä tulet Suomeen, mihin? Joo, mm-hmm. Matkustat Suomeen, kyllä. Ja ilmoittautua. Mitä haluat? Haluan? Ilmoittautua. Mihin? Suomen kielen kurssille. Kurssille, hyvä. Ja. Joo, suomen kielen kurssille. Tosi hyvä, kiitos. Hyvä, okei. Mitä sinä kysyt? Soitat ja kysyt. Tämä. Mitä sinä kysyt? Missä kurssi on? Missä kurssi on? Hyvä. Joo, anteeksi. Missä kurssi on? Kirill, missä kurssi on? Kurssi on internetissä, Zoomissa. Zoomissa, kyllä, netissä, verkossa. Joo. Joo. Sama. Sama Joo. paikka, kyllä. Tai kurssi. Tämä. Koulussa. Tai koulussa. Joo, eli sinä et opiskele tietokoneella. Joo, sinä olet koulussa. Hyvä. Okei. Mitä muuta sinä kysyt? Kuka? Kuka on opettaja? Kuka opettaa? Hyvä. Okei. Yes. Ja mitä kysyt? Kuinka monta opiskelijaa? Missä? Kurssilla on. Ja Kirill, sano, kuinka? Kuinka monta opiskelijaa kurssilla on? Hyvä. Joo. Kuinka monta opiskelijaa kurssilla on? Tai oppitunti? Kuinka monta oppituntia kurssilla on? Joo, tai on, kyllä. Hyvä. Kuinka monta oppituntia on? Milloin? Mitä sinä kysyt? Milloin kurssi alkaa? Hyvä. Vielä? Milloin? Milloin kurssi loppuu. Hyvä. Joo, ja tämä? Minä päivinä kurssi on. Minä päivinä kurssi on. Joo, Navalla. Kuinka kurssilla on? Joo, minä päivinä. Naval, joo, tämä. Minä päivinä kurssi on maanantaina ja keskiviikkona. Joo, tai tiistaina ja torstaina. Joo, ymmärrätkö sä, Naval? Joo, nyt ymmärrän. Joo, minä päivinä, kyllä. Joo, hyvä. Ja sitten tämä, mitä sinä kysyt? Kuinka kauan kurssi kestää, kyllä. Kuinka kauan kurssi kestää? Esimerkiksi 2 kuukautta. Tai tämä, anteeksi, kuukausi. Joo, puhu oikein. Kurssi kestää kuukautta. Maaliskuu plus huhtikuu.
Okei. Okei. Jos yksi, Noel, yksi kuukausi. Kuukausi. Kurssi kestää. Joo. Kuukauden. Ai. Joo, joo, yksi. Yhden kuukauden. Joo. Joo. Eli yhden kuukauden, kyllä, yksi kuukausi tämä, joo. Jos kaksi kuukautta. Kaksi kuukautta. Joo, jos viikko. Yhden viikon. Hyvä. Kurssi kestää yhden viikon. Kyllä, yhden viikon, joo. Tai vuosi. Se on kurssi kestää yhden vuoden. Yhden vuoden, kyllä. Kurssi kestää yhden vuoden. Tai kaksi. Se on kaksi vuotta. Kaksi vuotta, joo. Tai viikko, vaikka kolme. Kolme viikkoa. Viikkoa, kyllä. Joo. Joo. Hyvä. Onko okei tämä? On. Joo. Yksi. Jos yksi, aina tämä. N. Joo. Ja auto esimerkiksi. Mä ostan. Mitä? Uhden auton. Joo, auton, kyllä, jos yksi. Joo. Joo, aina tämä N, ostan auton, joo. Hyvä, okei. Okay. Ja hetki pieni oli vielä tämä. Raha, sä soitat ja mitä kysyt? Anteeksi, mitä? Mitä kurssi maksaa? Kyllä, mitä kurssi maksaa? Noniin, nyt minä kirjoitan. Ja sinä puhut, minä kirjoitan. Viesti. Entä kurssi on? Sinä haluat opiskella suomen kieltä. Joo. Kirjoitat viestin. Mitä kirjoitat? Onko tämä hyvä? Moi, joo. Ei. Oi, my God. Ei ole hyvä. Terve. Joo, terve. Okei. Okay. Haluan opiskella suomea, tai haluan oppia suomea. Joo, haluan kurssilla. Opiskella suomea. Haluan oppia suomea. Joo, okei. Okay. Ja mitä? Ilmoittautua suomen kieltä. Okei. No niin. Eli haluan ilmoittautua mihin? Suomen kielen kurssille. Suomen kielen kurssille. Koska haluan opiskella. Haluan opiskella suomea. Hyvä. Okei. Okay. Ja kysy kysymyksiä nyt. Missä kurssi? Joo. Missä kurssi on? Onko verkossa? Onko netissä tai netissä? Koulussa? Joo. Onko se netissä? Joo. Onko se netissä? Okei. Okay. Milloin mitä vielä? Kurssi alkaa? Hyvä. Milloin kurssi alkaa ja loppuu? Hyvä. Loppuu. Joo. Ja minä päivinä kurssi on? Minä päivinä? Kurssi on, tai oppitunnit, esimerkiksi oppitunnit ovat, joo. Kuinka paljon maksaa kurssi?
Joo. Kuinka paljon kurssi maksaa? Joo. Ja kuka? Kuka on opettaja? Kuka on opettaja? Joo. Joo. Voi kuka olla. Opettaa? Kuka opettaa? Kuka opettaa? Voi olla, että tämä on tärkeä sinulle. Joo. Kuka? Marja tai Raisa? Kuka? Tai Leena? Kuka opettaa? Joo. Kuka on opettaja? Kuka opettaa? Hyvä. Joo. Ja mitä vielä? Mitä kurssi maksaa? Joo. Kuinka paljon? Kyllä. Kurssi maksaa. Mitä se maksaa? Eli tässä on meidän kysymykset. Pieni hetki. Kurssi kauan. Joo. Mitä? Kuinka kauan kurssi kestää? Joo, joo, joo. Kuinka kauan kurssi kestää? Hyvä. Okei. Okay. Ja mitä vielä? Kuinka monta opiskelijaa? Ahaa, hyvä kysymys. Kyllä, kuka opettaa ja kuinka monta opiskelijaa ryhmässä? Ryhmä. Joo, 1, 2, 3 ryhmä. Joo, ryhmässä on. Eli esimerkiksi Noel, Kirill, Will, Kimi. Ryhmä opiskelijoita. Joo. Kuka opettaa ja kuinka monta opiskelijaryhmässä on? Ja nyt sinun viesti loppuu. Mitä kirjoitat? Viesti loppuu. Terveisin. Joo. Ja nimi. Kyllä. Tai ystä. Ystävällisin. Ystävällisin. Terveisin. Kuka? Kirill. Esimerkiksi. No. Kirill ja sinun sukunimi. Esimerkiksi Apanase. Joo, kyllä. Minun sukunimi. Joo. Ystävälliset terveisin. Sinun etunimi ja sinun sukunimi. Kyllä. Onko hyvä viesti? Joo. Todella. Ihan hyvä, kyllä. Naval, lue tämä vielä. Lue koko viesti. Okei. Okay. Kiitos. Haluan ilmoittautua suomen kielen kurssille, koska haluan oppia suomea. Missä kurssi on? Onko se netissä? Milloin kurssi alkaa ja loppuu? Kuinka kauan kurssi kestää? Minä päivinä oppitunnit ovat? Kuinka paljon kurssi maksaa? Kuinka opettaa ja kuinka monta opiskelijaryhmässä on? Joo. Ystävällisin terveisiin. Joo, Kirill Afanase. Joo, nyt vielä vastamme näihin kysymyksiin. Missä kurssi on? Vastaa. Missä kurssi on? Missä? Kurssi on netissä. Joo, kurssi on netissä. Kurssi on Zoomissa. Zoomissa, kyllä. Online, joo. Verkossa. Koulussa. Tai koulussa, kyllä. No, minä kirjoitan netissä. Kurssi on netissä. Milloin kurssi alkaa ja loppuu? Vastaa. Kurssi? Se on... Kurssi alkaa kello 7. Illalla. Päivä. Päivä. Monesko illalla. Päivä? Ah. Ensimmäisenä. Joo. Joulukuuta. Yeah. Joo. Ensimmäinen joulukuuta. Hyvä.
ensimmäinen joulukuuta. Joo, hyvä. Milloin se loppuu? Loppu on... Joo. Kurssi loppuu. 20. Tammikuuta. Tammikuuta. Okei. 20. tammikuuta. Joo. Kuinka kauan kurssi kestää? Kuinka kauan kurssi kestää? Yhden kuukauden 20 päivää. Eikä se kestää 100 tuntia yhdessä. Joo, voi olla 100 tuntia, mutta kuinka monta päivää? Ehkä 60, ei 50 voi olla, tai 40. 40 päivä. Esimerkiksi päivä. Joo. Vaikka kyllä se kestää 40 päivää. Joo. Okei. Minä päivinä oppitunnit ovat? Vastaa. Minä päivinä oppitunnit ovat? Arkipäivä. Joka päivä. Joo, joka päivä. Okei. Okei. Joo. Hyvä. Eli tämä maanantaista perjantaihin. Hyvä, Noel, kyllä. Maanantaista perjantaihin. Maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai. Joo. Maanantaista perjantaihin, kyllä. Okei. Kuinka paljon kurssi maksaa? Kuinka paljon se maksaa? Kurssi maksaa 200 €. Okei, joo. Per kuukausi. Joo, yksi kuukausi. Joo, se maksaa 200. Joo, per kuukausi. Okei, hyvä. Onko kallis vai halpa? Kallis. Kyllä, on vähän kallis. Joo, 200. Maksa 200 per kuukausi. Okei. Kuka opettaa? Kuka opettaa? Gimara. Marja. Joo. Marja. Marja Akola. Tai siinä kyllä. Marja Akola opettaa. Zoomissa, kyllä, verkossa, netissä, joo. Kuinka monta opiskelijaa kurssilla on ryhmässä? Neljä, joo, tosi vähän. Joo, 4 opiskelijaa. Ryhmässä on 4 opiskelijaa. Noel. Kirill, Naval ja Kimi. Ja Kimi. Joo. Ja Will, eli 5 opiskelijaa. Oho, joo. Joo. Will ja kuka? Nurbek ja Nusrat. Joo. Nusrat, eli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Joo. Onko kaikki? Noel, joo, Kimi, Will, Nurbek. No niin, 7. Ryhmässä on 7 opiskelijaa, kyllä. Hyvä. Hyvä. No niin. Tervetuloa kurssille. Kiitos. 200. Joo, se maksaa 200. Se on kallis. Se on todella kiva kurssi. Halpa. Halpa. No, jos joka päivä, Noel, 5, 10, 15, 20 oppituntia, 10. Se yksi tunti oppitunti maksaa 1 tunti
maksaa 10 euroa. Joo, eli 10, kyllä. 10. Mitä se tarkoittaa tämä? 10. Joo, 10. 10. Se maksaa 10. Joo. Ei, no en tiedä. Vähän kallista kyllä. Kiitos. Tervetuloa. Joo. Nähdään sitten ensi viikonloppuna. Joo. Nähdään ensi viikonloppuna. Paljon kiitoksia teille. Kiitos. Hyvä illan jatkoa teille. Samoin, kiitos. Kiitos. Moikka. Moi. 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 Moi.